Mun aihe tosiaan on tommonen vähän teoreettisempi ehkä kuin nämä kaksi seuraavaa. Koitan koota jollakin tasolla tuohon esitykseen ainakin omasta näkökulmasta ja tieteen näkökulmasta, mitä me tiedetään harjoittelurytmityksestä, periodisaatiosta. Ja sitten mä otan, tässä julkaistiin aika uusi norjalaisten kyselytutkimus niin tuohon loppuun siitä, että miten ne norjalaiset valmentajat, urheilijat tämän rytmitysasian hoitaa. Ja määritelmistä ehkä tämä on hyvä käydä tähän aluksi läpi. Nämä vähän on sekavia tuolla tieteessäkin osin, mutta ehkä tämä voidaan ajatella, että jos me puhutaan periodisaatiosta, niin me puhutaan semmoista isommasta raamista. Se on systemaattisesta suunnittelua pitkällä aikavälillä, jossa näitä harjoitusärsykkeitä vaiheistetaan niin, että se suorituskyky olisi sitten tip-top siellä kauden päätapahtumassa. Ja tyypillisesti tämä menee kuukausi, vuosi makrosykleinä. Sitten siellä on mesosyklit, eli sanotaanko 1-2 kuukautta, 2-8 viikkoa, niin kuin tuossa on, ja sitten noin viikon mikrosykleinä. Ja se on ehkä hyvä muistaa, että nämä ajan jaksot, mitä tässä on, nehän ei ole mitään fysiologisia yksikköjä, vaan ne on enemmänkin tämmöisestä ihan arjesta tulevia käytännön määrittämiä. Ja harjoittelun rytmitys sitten taas enemmän kuvaa vähän lyhyemmällä aikavälillä sitä, että miten me säädellään sitä harjoittelua päivätasolla, kova kevyt päiväperiaate esimerkiksi, tai sitten miten me 2-3 viikon välein vaikka jaksotellaan niitä kovempia jaksoja, kevyempiä jaksoja. Ja toki, niin kuin mä sanoin, näissä käsitteissä on erilaisia koulukuntia, ja osittain ne menee, varsinkin noin mesot ja mikrot menee sekaisin, ja niin ne saattaa mennä tässäkin esityksessä. Sen takia mä mieluummin aina puhuisin niin kuin kuukausista ja viikoista ja päivistä, niin silloin kaikki tietää, että mistä puhutaan. Mutta tieteessä ne on jotenkin noin karkeasti jaoteltu. Ja käytännössä iso kuvahan menee niin, että me tietysti voidaan rytmittää sitä harjoittelua muokkaamalla noita tekijöitä, mitä tuossa ylhäällä näkyy. Eli harjoitustiheyttä, kestoa, intensiteettiä, erilaisia tapoja harjoitella, harjoitusmuotojaksojen kuormittavuutta, pääpainopistealueita ja sitten olosuhteita ja maastoja. Että noistahan se koostuu se rytmitys ja miten se kuormitus jakautuu. Ja toki siinä pitää aina huomioida, mikä on se tavoite, harjoittelu, kilpailukalenteri pitää ottaa tietenkin huomioon. Sitten minkälainen tausta on vähän eri asia ehkä tehdä harjoituksen suunnittelua rytmitystä nuorille kuin huippu-urheilijoille. Ja sitten se muun elämän kuormitus pitäisi aina ottaa, koska me ollaan kokonaisuus. Ja se on ehkä hyvä tiedostaa jo tässä vaiheessa, että tieteenkin näkökulmasta niin ei meillä niin kuin ole sanoa, että tämä on nyt se kestävyyslajin se oikea tapa rytmittää sitä harjoittelua tai periodisoida sitä. Ja sitten nämä, kun me tuossa seuraavaksi mennään noihin teorioihin, niin nämähän on hyvin pitkälle tullut tuolta idästä aikanaan, eli tämä Matjejev on ehkä semmoinen kuuluise, ja sitten on tämä Unkari, joka tulee Venäjältä, ja sitten tämä Tudor Pompa, joka on unkarilainen muistaakseni. Ja varsinkin Pompa on kirjoittanut lukemattomia kirjoja, mitä on täällä länsimaissakin sitten käytetään oppikirjoina. No sitten, ja kun me puhutaan sitä isosta raamista, niin me ollaan niissä periodisaatiomalleissa, eli nämä on niitä kuukausi-, vuositason asioita. Ja ehkä se klassisin periodisaatiomalli on tämä Matjejevin, tämä lineaarinen periodisaatio, niin kuin jotkut tutkijat sanoo tönkkilineaarinen, koska se voi olla pahimmillaan aika joustamatonkin, mutta parhaimmillaan tosi hyvä systeemi. Tämähän on tämä tyypillinen, että alkukaudesta vähän on enemmän määrää, kevyttä intensiteettiä, ja sitten kun lähestytään kilpailukautta, niin määrä vähenee ja intensiteetti kasvaa. Se klassisin menetelmä. Ja tyypillisesti ennen sitten pääkisoja tai päätapahtumia on tämmöinen tapering, eli kunnon ajoitus, milloin kevennetään harjoittelua. Ja se ajatus tässä on tietysti se kestävyyslajissa, että ensiksi me varmistetaan niiden aerobisten ominaisuuksien taso, jonka jälkeen meillä on parempi kyky ehkä siirtää sitä kovaa intensiteettistä harjoittelua. Ja ongelmana tässä saattaa olla se, että täällä perusharjoittelukaudella kun me harjoitellaan määrällisesti paljon ja tehot on aika alhaalla, niin me ollaan tosi kaukana niin kuin kilpailuvauheista. Ja se voi nykypäivänä on jo vähän semmoinen, että onko se ongelma vai eikö se ole.
Ja siihen on tietysti erilaisia ratkaisuja sitten. Ja tämmöinen lineaarinen periodisaatio tietysti sopii parhaiten lajeihin, missä kilpaillaan harvakselta ja erityisesti jos me rakennetaan yksittäisiä kuntohuippuja, vaikka joku 50 kilometrin kävely on hyvä, jos vuodessa ehkä kisataan 2 tai 3 kisaa, niin siihen tämä sopii erittäin hyvin. Ja sitten tietenkin se, että siinä lajissa pitää olla yksi tämmöinen dominoiva ominaisuus. Tietysti kun me pyöritään nyt kestävyyslaissa, niin se on se kestävyys. Että tuonne palloilumaailmaan tämä sopii vähän huonommin. Sitten on tämmöinen käänteinen linearisaatiomalli. Tämä on mulle itsellekin vähän tämmöinen, ei ole niin kovin tuttu. Ja sitten on käytetty jonkun verran lyhempikestoisten kestävyyslajien, vaikka keskimatkojen juoksut periodisoinnissa. Eli tässä idea on taas toisinpäin, eli tämmöisellä kovatehoisella harjoittelulla aluksi koitetaan kehittää suorituskykyä, jolloin niiden helpompien vaikka ala-VK-harjoitusten vauhti on vähän kovempi sitten myöhemmin. Se menee niin kuin nurin perin tämä ajatustapa, kun verrataan siihen perinteiseen lineaariseen malliin. Mutta tämä on tosin aika vähän käytetty käsittääkseni. Sitten on tämmöinen vaihteleva malli, mikä on taas ehkä tuommoiselle kokeneemmalle urheilijalle parempi. Et siinä on niin kuin periaatteessa samaa kuin tässä lineaarisessa mallissa, että me harjoitellaan alkukaudesta enemmän ja määrä tippuu kohti kilpailukautta, mutta siinä on tämmöistä jaksotusta kuitenkin, että me välillä painotetaan siellä harjoituskaudella tehoa, välillä määrää. Silloin me ehkä vältytään sillä niiden kokeneiden urheilijoiden kohdalla, että se ei tasaannu se kehittyminen, vaan saadaan aina sopivin väliajoin sitä uutta ärsikettä. Ja tässä on se hyvä puoli, että kun meillä on siellä perusharjoittelukaudellakin niitä tehojaksoja, niin se suorituskykyisyys pysyy parempana koko ajan. Ja voimaharjoittelussa, varsinkin Pohjois-Amerikasta, on käytetty paljon, puhutaan tämmöistä undulating-mallista. Se ei ole ehkä ihan sama kuin tämä, siinä mennään vähän lyhyemmällä syklillä, mutta sillä tarkoitetaan sitä, että vaikka jossakin ammattilaisurheilussa, jenkkifutis, koris, mitä on, niin siellä voidaan vaikka voimaharjoittelussa mennä niin, että meillä toistuu noin 4 päivän välein, kun meillä on voimaharjoitus, niin joka kerta harjoitetaan eri ominaisuutta. Eli vaikka ensimmäinen reeni on hypertrofista, sitten on maksimivoima ja se 3. harjoitus siellä 8. päivänä on sitten vaikka tehon tuottoa nopeusvoimaa ja sitten se sykli alkaa uudestaan. Ja se on kilpailukaudella ihan käyttökelpoinen, että sillä pystytään niin ylläpitämään niitä ominaisuuksia. Tämä oli varsinkin 15-20 vuotta sitten, paljon puhuttiin tuolla tutkimusmaailmassa tästä undulating-mallista. Mä en osaa ihan sanoa paljonko sitä nykyään käytetään, mutta silloin se ainakin löi aika vahvasti läpi. Sitten tietysti blokkiharjoittelu. Ollut tässä viimeisten vuosien aikana monen huulilla. Ja tämä tietenkin tulee siitä, että kun me harjoitellaan paljon, ominaisuudet on hyviä, niin on vaikea kehittää samanaikaisesti eri ominaisuuksia. Eli jos ajatellaan voimakestävyys, kestävyysnopeus, tulee tämä interference-efekti, eli se kestävyysharjoittelu rupeaa haittamaan sitä voiman kehittymistä tai nopeiden voimantuotto-ominaisuuksien kehittämistä erityisesti. Ja sanotaanko, että tämä blokkiharjoittelun hyödyt korostuu varsinkin sitten semmoisissa lajeissa, nyt tietenkin puhutaan enemmän kestävyyslajeista, mutta sitten kun mennään tuonne palloilumaailmaan, niin sitten varsinkin siellä off-seasonilla tämä blokkiharjoittelu on kyllä semmoinen ehkä käytetyin. Eli niillä pelaajilla, jotka vaikka on puutteelliset kestävyysominaisuudet, painotetaan enemmän sen kestävyyteen ja voima on ylläpidossa, nopeus on ylläpidossa ja sitten jos on hitaampi kaveri, mutta kestävä, niin sitten siellä painotetaan niitä voima- ja nopeusominaisuuksia ja kestävyys on ylläpidossa. Ja tyypillisesti blokin aikana painotetaan 1 tai 2 ominaisuutta. Muut ominaisuudet on sitten toki on tässä ylläpitomoodissa, eli se käytännössä viikkotasolla tarkoittaa tyypillistä ylläpitoa riittää ehkä se yksi kerta, vaikka nyt sitä kestävyyttä niille, jotka haluaa palloilijoista kehittää sitä voimaa ja nopeutta. Ja kestävyyslajista nyt, mikä tietysti meitä kiinnostaa tässä eniten, niin tyypillisimpiä on tietysti nämä heat-blokit tai voimablokit. Mutta näitä ei ehkä kannata kuitenkaan yhtä aikaa yrittää kehittää, että ne on sen verran kuormittavia molemmat tuolla sitten hermolihasjärjestelmän puolella. Ja blokkien kestot ehkä kehitettävistä ominaisuuksista riippuen on tyypillisesti 2-6 viikkoa. Ehkä poikkeuksena nyt kestävyystutkimusmaailmassa ollut nämä shock-blokit, eli siellä saatetaan 1 viikon aikana tehdä vaikka 8 kovaa tehoharjoitusta, eli siellä on joinakin päivinä parikin. Ne on ehkä vähän tästä poikkeavia.
Sitten se on hyvä huomioida, kun blokeissa aina vahvasti yleensä kuormitetaan, varsinkin jos puhutaan heat-blokeista, niin sitten on kyllä huolehdittava, että myös me palaudutaan sen blokin jälkeen. Ja no isossa kuvassa, kun puhutaan nuorista tai nuorilla ei ehkä välttämättä ole edes tarvetta tai kuntoilla tämmöiseen blokkiharjoitteluun, mutta sitten kun se taso nousee urheilijalla, niin ehkä kannattaa lähteä vähän kevyemmistä blokeista, vähän helpommista ja katsoa niin kuin varovaisesti, että mihin se meitä johtaa. Sitten on ehkä hyvä huomioida, että se vähän riippuu tuosta lajiharjoittelusta ja siitä, että onko meillä tämmöinen iskuttava laji vai ei iskuttava laji, että me ei ehkä varsinkaan jotakin shockblockia, me ei pystytä millään juosten tekemään, että me ei voida tehdä 7 juoksutehoa viikossa, se on täysin mahdotonta. Että sitä ei niin kuin jalat kestä. Tai itse väittäisin näin, että se on aika mahdotonta ja kyllä näissä tutkimuksissakin on vähän siihen niin kuin käynyt. Sitten vaikka hiihto, me pystytään jakamaan sitä kuormitusta. Voi olla tasuriteho, voi olla sauarineteho, voi olla juoksuteho, voi olla vapaalla teho, niin me pystytään jakamaan ja sen takia me pystytään niitä tekemään niitä tehoharjoituksia ehkä enemmän. Että se hermolihasjärjestelmä ei joudu niin koville silloin. Tuossa on esimerkkinä, ei varmaan näykään hyvin, mutta tämä on Maari Björkenin harjoittelusta silloin nuorempana 23-28-vuotiaana. Hän teki tämmöisiä blokkiharjoitussettejä, eli siellä kauden aikana oli 7-8 noin 10 päivän blokkia, jotka on tuolla kuvattu, miten ne menee. Ja niissä tehtiin 1-2 kovaa tehoharjoitusta päivässä. Mutta siinähän kävi hänelle silloin aikanaan niin, että tämä toimi muutaman vuoden, mutta sitten rupesi tulee ylikuormitusongelmia ja muita, ja sen jälkeen he muutti harjoittelua tähän suuntaan. Eli määrää tuli lisää, voimaharjoittelua tuli vähän lisää, kevyyttä kestävyysharjoittelua tosi paljon lisää. Ja sitten hän tekikin itse asiassa ne parhaat vuodet, mitä hänellä oli. Tuosta on ihan toi Solli juttu, se on ihan mielenkiintoinen, että jos sen saa käsinsä, niin kannattaa kyllä lukea. Mutta tähän tosiaan vaikuttaa, ehkä tuosta heat-blokeista, niin korostaisin sitä, että siinä se, että kuinka paljon niitä tehoja voi olla, niin se on se hermolihasjärjestelmän palautuminen, se pullonkaula kyllä siinä. Että se vaikuttaa paljon, että miten me pysytään jakamaan sitä hermolihasjärjestelmän kuormaa. Paljonko me voidaan sitä kautta tehdä niitä tehoharjoituksia siihen blokkiin. Tai kuinka nopeasti voidaan tehdä seuraa. No sitten mennään mesotasoon, kun äsken puhuttiin ehkä enemmän tuommoista isommista malleista. Toki blokki voi olla mesotason asia. Niin kuin mä tuossa sanoin, että 2-8 viikkoa voi joko blokki kestää, niin nämä mesot on just sitä samaa, että yksi blokki voi muodostaa meso. Ja harjoituskaudella on tyypillisesti niin, että meillä on 2-4 kuormittavaa viikkoa ja sitten on se yksi kevyempi palauttava viikko. Ja se mesosykli voi vaikka koostua sitten tuommoisesta 3 kovaa kevyt, 3 kovaa 1 kevyt esimerkiksi. Nuorilla on keskimäärin kevyempi rytmitys, että siellä voi olla vaikka sitä 2-1-1-1. Riippuu vähän tilanteesta, samaten kuin kuntoilijoilla. Ja kilpailulla tietysti tämä rytmitystä sotkee ne kilpailut, eli siinä tietysti vaikuttaa se, että onko meillä tärkeät kisat viikonloppuna vai onko semmoiset semitärkeät, että kuinka paljon me voidaan harjoitella milläkin viikolla. No sitten jos mennään sinne mikrosykliin tai mieluummin puhuisin tuosta päivätasosta reilun viikon aikana, niin tyypillisesti se mikrosykli kestää se 5-10 päivää. Siellä voi olla tuommoisia rytmityksiä 5 kovaa päivää, 2 kevyttä, 6 kovaa päivää, 1 kevyt. Joskus muistan yksi sprinttivalmentaja käytti tuommoista, että tuommoista 11 päivän sykliä, eli siinä 5 päivää harjoiteltiin kovaa, 2 kevyttä, sitten taas 3 kovaa, 1 kevyt ja sitten se alkoi uudestaan. Näitä on vaikka kuinka paljon, ja niin kuin mä sanoin, niin ei me voida sanoa, että mikä näistä on paras tai mikä toivi. Sitten tämä kova päivä, kevyt päivä, mikä on saanut aika paljon, varsinkin yleisurheilu tuolla juoksumatkoilla nyt suosio, niin se on tommonen, missä tämä kuvaa tämä viikko sitä, eli siellä käytännössä tiistai, torstai ja lauantaina on kovempia päiviä, ja sitten tuolla on maanantai, keskiviikko, perjantai vaikka kevyempiä, ja sunnuntaina voi olla sitten vähän pitempi. Tuo nyt on yksi esimerkki siitä. Ja toki, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, että ylipäätään niin viikkorytmihän, kun meillä tietyt asiat toistuu siellä arjessa, niin sitä on helpompi sen takia suunnitella sitä harjoitteluakin viikoittain tai viikkorytmin mukaan, mutta eihän se ole mikään fysiologinen yksikkö. Se pitää aina muistaa. Ja tuossa sitten on kilpailukauden yksi
malli, hyvin tyypillinen vaikka hiihossa. Toki se, että voidaanko tuolla tehdä kovempaa harjoitusta vai onko se vaan tämä valmistava ja täällä mennäänkin PK. Ne riippuu varmaan siitä, että kuinka tärkeä tämä kisa on. Onko edellisenä viikonloppuna ollut 1 vai 2 kisaa, et cetera. Että se pitää nämä nyt tämmöisiä malleja. Sitten on tämmöinen arkipäivä viikonloppu, mikä ehkä enemmän tämä menee tuonne Pohjois-Amerikkaan taas, kun siellä monet yliopistot pyörii, niin että siellä valmentajat tekee arkisin töitä ja viikonloppuisin ei, ja sitten se on tämän tyyppinen. Mutta tämä nyt on vain esimerkki taas. No sitten päivätasoon mennään, ja nyt mä heti ensimmäisenä sanon, että tämä on sitten tämä esimerkki, tässä on voimaharjoitusjakso. Tämä ei ole mikään semmoinen perusviikko kestävyysurheilijalta tai hiihtäjältä. Mutta mä otin tämän siksi, että kun mä pystyn esimerkinomaisesti näyttämään tiettyjä asioita sen kautta, niin yleisesti voi sanoa, että tärkeimmät harjoitukset hyvässä harjoitustilassa. Se on niin kuin se lähtökohta. Kun mietitään, onko aamupäivä, iltapäivä, minä päivänä, mitä on edeltävänä päivänä. Sitten lajiharjoitus tai lajin pääharjoitus aamu- vai iltapäivällä, niin lähtökohtaisesti ehkä ensimmäisenä, mitä on tässä ajateltu. Täällä on lepo iltapäivä ja viikon laji tässä voimaviikolla on tuossa se tärkein ylläpitävä harjoitus, eli aineenvaihdunnallisia ominaisuuksia. Mutta se ajatus on se, että täällä on enemmän alaraajajuttuja ja sitten on rullahiihtoa, mikä on pääreeni ja sitä edeltävä päivä lepo. Ajatellut noin, että okei, silloin ollaan hyvässä tilassa varmaan. Mutta tuon pääharjoituksen tietysti vaikuttaa myös se, että milloin ne kisat kisataan aina. Että vaikka hiihossa meillä on yleensä aina keskipäiväaikaa, aamupäivä, vähän riippuu miten se menee. Mutta sitten vaikka yleisurheilussa monesti kisat onkin illalla. Niin voi olla, että niiden on järkevämpi tehdä ne pääharjoitukset tekee illalla. Sillä on pieni merkitys, miten se elimistö siihen tottuu. Eli silloin se käytännössä tarkoittaa sitä, että se aamupäivä on enemmän tämmöinen valmistava ja sitten iltapäivällä tai illalla on se pääharjoitus. Mutta ei siinäkään nyt varmaan niin kuin väärin mene. Tärkeää, että se pystytään tekemään laadukkaasti. Ja kyllähän me silloin ainakin Lahden MM-kisojen aikaa, muistan kun Ohtosen Ollen kanssa oltiin sprinttiryhmän kanssa tehtiin hommia, niin silloin me pyrittiin ainakin leireillä tekemään ne kaikki sprinttisimulaatioharjoitukset illalla, koska me tiedettiin, että Lahdessakin se on kello 18. Ja mietittiin niitä, että miten me se aamupäivä valmistaudutaan siihen illan. Kokeiltiin erilaisia juttuja silloin leirillä. Ja sitten tuommoinen ehkä universaali yleismaailmainen, että jos me halutaan nopeata voimantuottoa kehittää, on se sitten nopeutta, nopeusvoimaa ja nimenomaan sitä reserviä sinne, niin se on kyllä hyvä tehdä pääsääntöisesti hyvässä harjoitustilassa, eli se lihaksisto on silloin niin kuin palautunut. Ja jos me tehdään kestävyys- ja voimaharjoitus samana päivänä, niin mahdollisimman kauaksi toisistaan. Tietenkin se, että en nyt kauhean myöhään illalle kannata venyttää sitä sen takia kumpaakaan harjoitusta, että jos se häiritsee sitä nukahtamista sitten. Ja jos on pakko tehdä voima ja kestävyys samassa osiossa tai harjoituksessa, niin mieluummin se voimaosio ensiksi, kestävyys sitten, ainakin jos me halutaan nimenomaan kehittää sitä voimaa. Mutta toki jos on vaan ylläpitävä, niin sillä ei ole ehkä niin paljon merkitystä. Että tähän vaikuttaa moni asia. Sitten kansainvälisesti noissa tutkimusjutuissa on monesti niin, että ei kannata tehdä samalle päivälle alarajoille, jos meillä on hiitti ja voima. Eli jos me tehdään illalla kova juoksuteho, ei kannata tehdä kovin kuormittavaa voimaa alarajoille aamulla. Mutta tuossa on hyvä miettiä sitä taas, että mikä on kova voimaharjoitus ja kenelle se on kova. Että sitten jos meillä on kokenut urheilija, jolla on hyvät voimatasot, niin mä tiedän paljon vaikka just Koskisen Roopen kanssa, kun Roope piti hyvän esityksen suunnista ja harjoittelusta, niin on sellaisia suunnistajia, jotka on tottunut tekemään voimaa, niin he mielellään tekee aamulla voimaharjoituksen ja illalla sitten sen kovan juoksutehon. Mutta tässä on paljon juttuja, että mihin on tottunut, mihin lihaksista tottunut, mutta kyllä mä ehkä sen silti sanoisin, että kovaa mekaanisesti kuormittavaa voimaharjoitusta ei kannata tehdä ennen samoille lihasryhmille, jos meillä on illalla sen jälkeen kova teho. Mutta se, että mikä on mekaanisesti kuormittava, niin okei, siihen taas liittyy se, että mihin on tottunut, mutta sanoisinko noin, että semmoista hypertrofistyyppistä harjoitusta ei varmastikaan kannata tehdä. Se, että jos me tehdään pieni volyyminen maksimivoimaharjoitus tai nopeusvoimaharjoitus, se voi toimia jopa tämmöisenä valmistavana harjoituksena. Ja tämä on aika tyypillistä itse asiassa nykyään kestävyyslajissa.
Ja tuosta on jonkun verran tutkimusnäyttöä varsinkin joukkuelajeista, että se toimii kyllä. Suorituskykyä saadaan sillä jopa parannettua. Puhutaan tämmöistä delayed potentiation ilmiöstä. Mutta siinäkin on sitten se tasapaino taas, että mihin olet tottunut, kuinka kuormittava se voi olla, ettei se käänny niin kuin itseään vastaan. Ja sitten tuo ylä-alavartalorytmitys on tietysti yksi vaihtoehto. Mä puhuin niistä heat-blokeista, siellä sitä voi käyttää, tekee välillä juosten, välillä tasuria esimerkiksi. Sitten voimaharjoittelussa sitä voi käyttää, jos haluaa jakaa. Täällä on alavartalo, täällä on alavartalo, ylävartalo. Ja vähän miettiä sitäkin, että miten se kestävyysharjoittelu menee. Jos tuossa on kova ylävartalon voima, okei, tehdään alavartalopainotteinen kestävyys, sitten lepo. Todennäköisesti ollaan palauduttu tuonne ylävartalon osalta. Esimerkiksi noin. Mutta näitä vaihtoehtoja vaikka kuinka, mutta kannattaa miettiä kuitenkin sitäkin, että miten se tekee. No, periodisaatiossa ja rytmityksessä tietysti on hyvä huomioida myös nuo asiat, eli se tapering, huippukunnan ajoitus, on eri asia, jos meillä on vaikka se kilpakävely, jossa tehdään, toki 50 on nyt ohjelmasta, mutta joka tapauksessa vaikka maraton tai mikä onkaan, me pystytään tekemään sillä lineaarisella periodisaatiollakin useampi piikki sinne kauteen, 2-3. Sitten jos meillä on maailmankappi, vaikka ampumahiihto tai pyöräily on aika pitkä, toki pyöräilyssä tehdään aika valikoida niitä pääkisoja, niin siinäkin se voi olla, että me pystytään rakentamaan ne muutamat huippukunnot, mutta ehkä sitten maailmankappi on semmoinen, että jos haluaa pärjätä näissä pikkusuksen lajeissa, niin pitää olla kohtuullisen hyvässä kunnossa, sanon kohtuullisen hyvässä kunnossa joulukuusta sinne maaliskuuhun, ja se on vähän erilainen paletti sitten. Sitten on myös ihan hyviä tutkimusjuttuja, Tonneseen tehnyt tämä norjalainen. Niihin kannattaa tutustua, mutta se olisi jo sitten melkein toisen esityksen paikka. Ja tuossa ehkä semmoisen klassisen taperingin puhutaan siitä lineaarista periodisaatiosta ja sitten meillä on se 1-3 viikkoa, milloin me kevennetään harjoittelua. Niin ehkä se tärkein on siinä, että meidän pitää pitää sitä harjoitustiheyttä, mutta vähennetään määrää. Tämä on aika reilu määrän vähennys, tämä 40-60%, mutta noin tutkijat suositteli, kun tehtiin esimerkiksi meta-analyysiä tuossa takavuosina. Mutta ehkä käytännössä noin paljon ei vähennetä. Mutta intensiteettiä pitää ainakin ylläpitää tai sitä voi jopa vähän nostaa. Että liian semmoiseksi flegmaattiseksi ei saa mennä se tekeminen, se ei ole hyvä juttu. Sitten ehkä toinen niin on tuo erityisolosuhteet, että sitä kannattaa ajatella semmoisena blokkina monesti. On sitten kuuma adaptoituminen tai korkean paikkaan adaptoituminen, niin siihen pitää tietyllä protokollalla mennä. Ja tuolla Hulan ympäristöfysiologia EP2, sieltä löytyy nykyään aika hyvää materiaalia näihin kaikkiin, kun puhutaan kuumasta, kylmästä ja vuoristosta. Sitten, niin kuin mä sanoin, niin ei ole yhtä ainoata oikeaa mallia ja se, että mitä tiede niin kuin lopulta sanoo, niin ei meillä ole hyvää kokonaistutkimusnäyttöä näistä, jos puhutaan niistä isoista periodisaatioista. Johtuen ehkä siitä, että niitä on aivan äärimmäisen vaikea tutkia, koska siinä pitää niin monta asiaa kontrolloida ja pitkän aikaa. Ja sitä on kritisoitu paljon, että kun näitä teorioita luodaan, että mistä nämä niin tulee ja mikä toimii, mikä ei. Mutta meillä ei ole yhtä universaalia toimivaa mallia, ainakaan tieteen mukaan. Ja sitten se on hyvä, että nämä mallit ei huomioi yksilöllisyyttä. Että aina harjoitusvaikutukset on jollakin tasolla yksilöllisiä, vasteet on erilaisia. Ja sitten tutkimuksen johtopäätökset perustuu keskiarvoihin. Ja sehän tarkoittaa sitä, että kaikilla se ei toimi. Siellä on aina niitä, joilla se kehitys ei ollut hyvä. Toki siihen voi vaikuttaa moni asia. Tämä ei silti tarkoita sitä, että tiede olisi niin kuin turhaa. Se auttaa meitä arvaamaan paremmin. Me tehdään vähemmän virheitä, mutta se ei silti tarkoita, että me löydetään aina sen tieteen avulla oikea vastaus sille kyseiselle urheilijalle. Että meidän pitää olla sillä lailla kriittisiä. Ja sen takia tämä on tosi tärkeä. Että jos me valitaan joku juttu, meidän pitää dokumentoida se harjoittelu hyvin ja seurata sitä kehittymistä, mitata, havainnoida ja oppia, toimiiko se sillä urheilijalla vai ei, ja sitten tehdä näitä johtopäätöksiä muuttaa harjoittelua vaikka seuraavalle kaudelle, etc. Mutta sitten mitä itse mietin monesti, että vaikka me havaitaankin, että 20-vuotiaalla
kasvavalla huippu-urheilijalla tämä toimii, niin toimiiko se vielä 30-vuotiaana, kun se on huipulla? Pitääkö sielläkin olla variaatiota siinä periodisaatiossa? En tiedä. Ajattelisin, että pitää jollakin aikavälillä. Vähän niin kuin se Björkenin homma. Sillä toimi muutaman vuoden se kova blokkiharjoittelukuvio, mutta sitten se tasaantui ja tuli ylikuormitusongelmia ja ei enää toiminut. Vaihdettiin systeemiä ja menestys oli entistä parempaa. No, nyt mä ajattelin vielä ottaa tähän loppuun niin näistä norjalaisten harjoittelusta. Ne julkaisi viime vuonna ja tänä vuonna noin 2 juttua. Tämä on nyt se uudempi, tämän vuonna tullut. Toi viimevuotinen juttu oli enemmän ehkä, että miten he harjoittelee niin yksittäisissä harjoituksissa. Ja tämä uudempi juttu keskittyy ehkä aavistuksen enemmän noihin harjoittelun periodisaatio- ja rytmitysjuttuihin. Tokikin siellä on paljon päällekkäisyyttä noissa jutuissa, mutta nämä kannattaa lukea. Tämäkin oli semmoinen, että tämä on open access juttu, että se periaatteessa saa kuka vaan netistä. Tuttuja tutkijoita, jotka seuraa kestävyystutkimusta. Ja tämähän oli tämmöinen kyselytutkimus, laadullinen tutkimus. Mä en mene tähän sen tarkemmin tuohon protokollaan, mutta että siinä oli 12 menestynyttä ja kokenutta norjalaisvalmentajaa, jota haasteltiin ja heidän urheilijoiden harjoituspäiväkirjoja tutkittiin ja lajit näkyy tossa. Ja tämä tekee tästä jutusta aivan poikkeuksellisen. Näiden valmentajien urheilijat oli voittanut noin 400, vähän vajaa 400 arvokisamitalia, EM, MM, olympiamitalia. Ei nyt tule ihan heti mieleen samanlaisia juttuja tai tutkimuksia, missä olisi näin kovat tasoisia kestävyysurheilijoita ollut. Sitten määrittelystä vaan nyt sen verran, että tuossa saattaa jotkut sonet tuossa seuraavissa slaideissa vilahella, niin pitää muistaa, että ne puhuu tästä heidän omasta kuusiportaisesta kuviosta. Eli käytännössä nämä 1 ja 2 on hyvin lähellä meidän PK:ta, mutta toki sielläkin on oikeastaan tuo jo ala VK:ta, että se on vähän miten sen ottaa, mutta he luokittelee sen litiksi. Ehkä tämä on meillä ala VK todellakin. Sitten siellä on keskiteho, joka on ehkä meillä sitä ylä VK, anakynnysharjoittelua ja sitten siellä on ehkä nämä on maksimikestävyyttä ja tämä on sitten rupeaa olemaan semmoista anaerobista toi 6. Se on vaan hyvä huomioida, ettei tule väärinkäsityksiä, että tämä on vähän eri juttu kuin meidän 3-alueinen jaottelu. No, sitten kun puhuttiin isosta kuvasta ja periodisaatiosta, niin mitä näissä kaikissa lajeissa oli yhteistä ja nämä valmentajat koki niin kuin tärkeäksi, niin siellä oli tämä joustava tämmöinen perinteinen lineaarinen periodisaatio. Ja se tarkoittaa, että tämä kuva ei ole nyt tästä tutkimuksesta, tämä on Tonnesen yhdestä jutusta, mikä oli tuossa meidän tekemässä kirjassani. Mutta tässä tulee hyvin se ilmi tässä kuvassa, että okei, me jaksottain nostetaan harjoittelua, täällä harjoitellaan kaikista eniten ja sitten lähtee harjoitusmäärät tippuu kohti kilpailukautta. Eli toi oli, mikä voi sanoa, että tuli sieltä melkein joka valmentajalta oli ilmeisesti tullut. Eli se kohti kilpailukautta luonnollisesti kokonaisvolyymi laskee ja sitten se harjoittelun kilpailuspesifisyys ja intensiteetti lisääntyy. Aika loogista, ei mitään ihmeellistä. Joissakin lajeissa käytettiin sitten useampaa tämmöistä niin kuin periodisaatiojaksoa nimenomaan niissä lajeissa, missä me pyrittiin vaan vaikka siihen 2-3 kuntohuippuun. Pyöräily saattoi olla semmoinen triathlon esimerkiksi. Ja sitten se vuosirakenne eli kaikissa lajeissa kilpailuohjelma ja korkeapaikan harjoitteluja olosuhteen mukaan, että monesti myös sillä oli vaikutusta tietenkin, että jos oli soutu, niin talvella ei pystynyt soutaan, sillä oli omat vaikutuksensa sinne rytmittelyynkin ehkä. Ja sitten taas osassa lajeissa joudutaan tekemään lyhyempiä blokkeja, varsinkin kilpailukaudella. Puhutaan ehkä taas niistä maailmancup-lajeista, pikkusuksilajeista. Tai ehkä ne on ne missä pitäisi olla se 3-4 kuukautta hyvässä kunnossa. Varsinkin jos ne arvokisat on siellä helmikuun lopulla, niin me ei voida, tai meidän on pakko jossakin vaiheessa harjoitella, että me ollaan siellä hyvässä kunnossa. Koko kilpailukautta ei voida mennä kevyellä rytmityksellä. Eli voi sanoa, että se oli tämmöinen hybridimalli. Perinteinen, klassinen periodisaatio ja sitten otteita sieltä blokkiperiodisaatiosta sekoitettuna sopivasti. Ei mitään yllättävää, aika samalla lailla minusta kuin täälläkin ajatellaan.
Ja toki siellä oli isoja lajikohtaisia eroja sitten, varsinkin noissa, tuo ei ehkä enää riity edes rytmitykseen, mutta enemmänkin harjoittelu ylipäätään, että kokonaisvolyymissa ja tiheyksissä ja noiden kovempien intensiteettiharjoitusmäärissä, riippuen tietysti lajista, että oliko nyt pikaluistelu vai triathlon, siinä puhutaan vähän erilaista lajista, tai onko juoksu vai pyöräily, niin mekaanisesti totaalisesti erilainen kuormitus jaloille vaikuttaa. Mutta näistä asioista on enemmän siinä toisessa jutussa, että se kannattaa lukea, jos haluaa. Ja itse asiassa mä pidin siitä Kihun Journal Cupissa esityksen siitä toisesta artikkelista, jos jotakin kiinnostaa. Se löytyy Kihun TV:n YouTube-kanavalta, Kihun YouTube-kanavalta. No, tämäkin oli hyvin tyypillistä, että kaikissa muissa lajeissa, paitsi pikaluistelussa, oli korkeampaa harjoittelua. Sitä ajateltiin blokkeina. Silloin harjoitettiin yleensä määrällisesti paljon ja haettiin sitä korkeampaa adaptaatiota. Ehkä joissakin lajeissa, missä oli pitempiä leirejä, niin niitä verimuuttojiin parannuksia. Ja yleisesti määrällisesti harjoitettiin paljon. Kokonaisharjoittelumäärästä 85-95% oli aerobista kestävyysharjoittelua. Se tarkoitti tässä alle VVO2 maksin harjoittelua, eli ei sitä anaerobista. Ja taas kestävyysharjoittelusta 80-90% oli kevyttä kestävyysharjoittelua. Nopeus- ja voimaharjoittelu ei ehkä, se vaihteli jonkun verran tietysti lajeittainkin, mutta vielä ehkä enemmän yksilöittäin, että se oli semmoista tarveperusteista. Ja anaerobista harjoittelua ylipäätään aika vähän. Ehkä joissakin lajeissa vähän ennen pääkisoja, riippuen toki sitten laji. Mutta tässä on hyvä huomioida, että tässä ei ollut keskimatkojen juoksua esimerkiksi ollenkaan, missä olisi voinut ajatella, että kasilla ainakin niin varmaan anaerobista harjoittelua jonkin verran. No sitten rytmityksestä, eli sitä vähän lyhyemmän aikavälin asiasta, niin ampumahiihto, maastohiihto, soutu ja pikaluisteluvalmentajat käytti paljon tätä tämmöistä ihan mitä mekin, 3-4 kovaa viikkoa ja 1 kevyt viikkorytmitys, eli tämmöistä perinteistä ajattelutapaa. Ja yleensä kevyellä viikolla oli muutama harjoitus vähemmän ja määrää vähennettiin noin 30%. Se oli semmoinen tyypillinen. Kilpailukausilla näissäkään laissa rytmitys ei ollut niin selkeää, vaan se meni enemmän sen mukaan, että kuinka tärkeä kilpailu oli sitten tulossa. Kestävyysjuoksat ja jostakin syystä myös triathlonissa oli tämmöinen vähän tasaisempi viikkorytmitys, eli me mentiin aika paljon sillä hard easy periaatteella. Eli oli kovia päiviä, helppoja päiviä, ja silloin taas se viikkojen välillä ei ollut niin paljon eroa. Ja tämä on käsittääkseni Suomessakin yleisurheilun kestävyysjuoksussa hyvin pitkälle menee näin. Toki matkustelut, pääkisat, vuoristeluharjoittelu, vähän sitä sotki. Ja pyöräilyssä, jossa on tosi pitkä kisakalenteri, eli tämä punainen tässä, niin siellä tietysti oli valikoidusti, haettiin niitä pääkisoja ja se rytmitti sitä harjoittelua paljon. Ja tyypillisesti viikossa oli 2-3 pääharjoituspäivää, jotka sisälli yleensä 3-5 kovatehosta harjoitusta. Ja jos siellä oli 5 kovatehosta, niin se käytännössä tarkoitti sitä, että siellä oli paljon tätä Zone 3. Ja jos se oli vielä pilkottu toi Zone 3, niin sillä saatiin ehkä vähän sitä kuormitusta niin kuin alemmaksi. No sitten tullaan siihen heidän suosimaan kova päivä, helppo päivä rytmitykseen. Eli tämäkin oli monessa lajissa. Ja käytännössä yleisesti oli se 2-3 kovaa päivää, niin kuin mä tuossa jo sanoin. Ja nämä kovat päivät sisälsi joko intervalleja tai erittäin pitkiä tämmöisiä, he kutsuivat niitä progressiiviseksi matalatehoiseksi harjoitukseksi. Ja ne oli tietysti tyypillisiä niin kuin pyöräilyssä tai triathlonissa erityisesti. Ja jonkun verran tietenkin harjoituskisoja. Ja intervallit harvoin all out harjoituksia. Eli enemmänkin tämmöisiä hyvinkin hallittuja tehoja. Ja näitä tupla, on ne sitten VK tai tupla intensiteettipäiviä, miksi niitä kukin haluaa kutsua, niin niitä käytti noin puolet näistä valmentajista. Ja lajit näkyy tuossa, eli kestävyysjuoksu, pikaluoksu, uinti, triathlon ja soutu. Siellä se oli niin kuin tämä, että tehtiin sekä aamulla ja illalla, varsinkin tiistai, torstai oli semmoisia päiviä, että niitä tehtiin 2 tämmöistä tehoa, mutta se on hyvä huomata, että
vaikka siellä puhutaan tupla VK:sta tai tupla threshold-harjoitusta, niin se ei itse asiassa vauhtina tarkoita aina sitä. Eli kun ne on pieniin pätkiin pilkottuja tuommotin suoraan sieltä, niin nopeus tai se teho on selvästi kovempi kuin siinä Zone 3, vaikka se laktaatti voi ollakin Zone 3. Mutta kun se on pilkottu vaikka 400 metrin pätkäksi, niin ei se kerkeä nousta siinä niin paljon esimerkiksi. Ja helpot päivät oli sitten yleensä kevyitä kestävyysharjoituksia. Toki siellä oli sitten näitä oheisharjoituksia jonkin verran, voimaa, keskivartaloa varsinkin, etc. Ja pääosan litistä, eli kevyestä, niin he käytti tämmöistä, että riittävän helppoja, mitä se sitten ikinä tarkoittaa. Mutta idea se, että seuraavana päivänä piti pystyä tekemään laadukkaasti se kova harjoitus. Sitten tästä kevennyksestä, taperingistä, niin harjoittelufrekvenssi, he ylläpiti sitä ja kestot lyheni kaikilla intensiteetillä, mutta ei näin paljon kuin tämä tutkimussuositus. Että ilmeisesti jossakin 30% hujakoilla, mitä he käytti. Näin mä sieltä rivien välistä oli lukevana, niin muista, että sanottiinko sitä. Mutta Tonnesen jutussa yhdessä toisessa se tuli kyllä ilmi, että ei he ihan noin paljon kevennä, mitä toi tutkimussuositus on. Mutta se on tärkeää, että frekvenssi pidetään yllä ja toisaalta se intensiteetti pitää niissä tehoissa yllä, jopa vähän nostaa. Mutta se kokonaismäärä laskee. Ja sitten ehkä vaikka tämä nyt ei enää liity tähän rytmitykseen, niin molemmissa artikkeleissa niin näitä kahta asiaa nämä valmentajat painotti, eli tätä harjoittelun laadun optimointia erityisesti pääharjoituksissa, että ne tehdään oikealla teholla, oikealla tekniikoilla. Ja sitten tämä kuormituksen palautumisen tasapaino, dokumentointi, testaus ja sitten siihen reagointi. Sitten ehkä lyhyesti rytmityksestä, periodisaatiosta nämä kaksi ekaa asiaa. Eli ne käytti sitä perinteistä periodisaatiota, sitä lineaarista, mutta siinä oli blokkielementit tukena. Ja tyypillisesti paljon määrää, jossa oli 2-3 pääpäivää sit viikossa ja jossa tuo 3-5 kovempi tehosta harjoitusta riippuen lajista. Mutta hekin kyllä sanoi, että kyllä siellä oli heilläkin aika paljon variaatiota urheilijoiden välillä ja tietenkin se laji vaikutti niin kuin siellä aikaisemmin oli. Jes. Tossa on jotakin lähteitä, ei tossa varmaan edes kaikki ole. Ja aika paljon otin sieltä kestävyysharjoittelukirjasta asioita tähän. Tämä oli ehkä mun osuus tässä vaiheessa. Kiitoksia.